gonna show the whole world what we're all about. We the girls with a passion, put passion through the rats. We'll always be there for each other. Brätsit Ranskan maalla. Voitteko uskoa, että me päästään vakoilemaan Pariisiin? Voi Jukra, mitä tapahtuu, jos me ollaan saamassa kiinni se rikollinen ja meidät myrkytetään? Ja me vanhennutaan 80 vuotta! Relaa, enkeli. Byron ei olisi pyytänyt, jos meistä ei olisi tähän. Kukaan ei sanonut, ettei tää olisi varallista. Mä oon liian nuori vanhennemaan. Kävelykepet ja rollaattorit eivät ole päheitä. Kai mun ja Camin pitää ottaa Chloen paikka ja hengalla niiden supermallien kanssa. Se on vähintä, kun te saitte Byronin ottamaan meidät mukaan. Katsokaa Eiffeltorni! Me ollaan Pariisissa! Oh la la! Wow, très chic! Halo? Selvä. Kamut, me tavataan Byron just nyt. Tytöt, miltä vaikuttaa? Ei millään pahalla, mutta toi pinkki ei oo sun väri. Älkää olko niin varmoja. Tytöt, tässä ovat erityiset varusteenne. Älkää lähtekö kotoa ilman niitä. Mitä nää on? Tervetuloa vakoilukauneustuotteiden high-tech-aikaan. Jos katsotte huulipunaanne tarkkaan, huomaatte, että ne ovat myös lähettimiä. Niissä on monitoritkin. Mahtavaa! GPS-lähettimet, kartat ja peittimet, joilla on hyvä piilottaa rumia finnejä ja jättää näkymättömiä viestejä koville pinnoille. Kokeile, Chloe. Kirjoita seinälle jotain. Ihkuu! Sitten on vielä tämä, jota tulee käyttää vain äärimmäisessä hätätilanteessa. Tytöt, kerron sen teille myöhemmin. Mutta nyt meidän on lähdettävä vakoja hommiin. Ei huolta, kultamussukani. Otamme päiväunoset ihan pian. Senkin laiskurit! Ylös siitä! Meidän on napattava se roisto ennen prätsejä ja päästävä parrasvaloihin. Joo, Thing-lehden tulevaisuus riippuu siitä. Pois laukujen päältä ennen kuin pilaatte ne. Imbasilli, valaistus, musiikki, arsu, väärin. Mahdotonta! Bonjour, Sarbon. Bonjour. Häh! Elämäni on ohi! Fini! Huippumallini myrkytetty! Aivoni kuolleet! Lounaani kylmä! Minulla on... Mikä se on? Suunnittelijan rokki! Suunnittelijan blokki. En ikinä saa mallistani valmiiksi ajoissa. Minusta tulee pilkän kohde Pariisissa, Ranskassa, koko maailmassa. Suokaa anteeksi. Nämä viikot ovat olleet vaikeita. Tietenkin. Nicole, Jean-Paul, haluaisin esitellä teille Amerikan kuumimmat supermallit. Chloen, Jasminin, Zazan ja Jadin. Tytöt, tässä ovat Jean-Paul ja huippumalli Nicole. Hänestä on tulossa Jean-Paulin uusi $1 000 000 kasvo. Ei tarvitse esitellä. Me tunnetaan sut lehtien kansista. Ne wii, tietenkin. Ha! Hiljaa! Tytöt! Osaatteko kävellä tuolla? Ai osataanko? Toi on ollut tuttua vauvasta asti. Upea! Mahtavaa! Ehkä elämäni ei ole vielä ohi. Pierre, perunta testamentti. Kissani saavat odottaa. Onko sulla kissoja? Upeeta! Sinä tyylikäs tyttö! Saat kunnian olla johtomallini! Ihkuu! Me ollaan sisällä!
pitäkää itseäni onnekkaina. JP ei koskaan valitse, mikä se sana nyt olikaan, aloittelijoita. Elämäni mahdollinen jatkuminen vaatii juhlimista. Päätä! Ruvetaan töihin. Puhutaan Sean Paulin mallelle ja kartoitetaan epäiltyjä. Mä juututan meikkaajat ja kampaajat. Selvitän kaiken. Hei kaikki, on aika ruveta vakoilemaan supermallien tyylillä. Kuka tää John Paules on? Tuot kyynneleet silmäni upealla tyylilläsi. Nicole, hei! Hei, olen Nicole. Hei, mä tiedän. Sä oot julkis. Mä oon Cameron. Tavis. Tai siis... Näittekö ton? Hän raahasi hänet! Kultaseni onnitellut. Te kuulemma pääsitte Paul Show-showhun. Voisin olla agenttini. Edustan vain huippumalleja. Päheetä! Oh, Elmina, je l'empire! Minä pyydän, anna heidän olla! Sinä, soita minulle. Kiitti. No, Lilistä, Isabellasta tai muista malleista ei ollut apua. Kukaan ei halua puhua myrkytyksistä. Mäkin vedin vesiperän. Ootko sä muuten huomannut, että Cameron on viettänyt joka sekunnin Nicolen seurassa? Mutta ei siinä mitään. Meidän kesken se on ihan väärin. Sasha! Sasha! Tule takaisin! Työt kutsuvat! Sasha! Voi Sasha! Sasha! Roxy! Mitä sulle kuuluu? Vähetä! Hei, tässä on mun entinen bändikaveri, Cruz! Täydellistä! Casey, kiipeä! Hop, hop! Auta sitä! Minä tunnustan. Yritin viimeistellä työni tänään, mutta turhaan. Inspiraationi poissa. Minulla oli muuta vaihtoehtoa kuin vaihtaa sakset grillin pitäjän essuun. Sean Paul, älä sano noin. Sä oot maailman kuumin suunnittelija. Olen tehnyt päätökseni. No jaa, kun sä olet poissa Stella Starista, tulee varmaan muodin kuningatar. Oletko hullu? Hänhän pukeutuu räsyihin. Sait minut näkemään. Kukaan muu, yksikään kuolevainen, ei voisi ottaa paikkaani. En voi antaa tämän hullun mallieni tuhoajan onnistua ilkeissä suunnitelmissaan, estää maailmaa saamasta luomuksiani. Oikein! Jade, sinä inspiroit minua. Minä kokeilen vielä kerran yhdellä ehdolla. Sinun on tultava studiolle takaamaan ajatuksiasi. Siis jakamaan. Yes! Alo? No, non todellakaan. Tietenkin minä olen hullu. Minä kerron viimeistä kertaa. Anna heidän olla tai muuten. Minä en pilaile! Tosi upeat bileet. Voi pyhä pinkki! Se on se nainen. Varastetut tavarat ovat kuulemma tuolla. Minä menen ensin, sinä suojat. Kansainvälinen muotipoliisi! Antautukaa heti!
Voi pyhä Pinkki, olen odottanut noita pinkkejä avokkaita jo puoli vuotta. Apua! Apua! Auta minua, Bertin! Auta! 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 Uskomatonta. Sinä olet Bertin Maxwell. Entinen parini, joka jätti minut hädän hetkellä. Älä viitsi. Hankit minulle potkut muotipoliisista. Sinä melkein tapatit minut. Mutta hyvästä syystä. Hei Chloe, Esme-malli käveli juuri sisään. Kysellään häneltä myrkytyksistä. Chloe? Chloe, kaikki ok? Ai, mulla? Joo, on. Tosi ok, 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 ok. Tule, puhutaan Esmelle. Kaikki ei oo ok. Oikeesti, mä en todellakaan oo valmis tähän. Muusani, loistavaa! Tule, tule, ihaile uusia luomuksiani! Päheetä! Sullako muka luomisongelmia? Minulla oli, mutta avasit mieleni ja annoit nerouteni virrata kuin champagne. Alo? Mom! Huippumallini Monique on myrkytetty. Hän vanhentuu. Hän ei voi juosta, ei kävellä. Hän ei pysty edes koskettamaan varpaitaan. Voi, en kestä tätä enää. Tämä sapoitööri pilaa minut tuhoamalla Jean-Paulin uudet kasvot. Ensin Simon, sitten Brigitte ja nyt rakas Monique. Show ei voi jatkua. En suunnittele enää koskaan. Jean-Paul, lopeta. Hei, selvitetään milloin ja missä Monique myrkytettiin. Mä kuulin, että tappelit naisen kanssa eilen. Elaminon, me kaksi, me tappelimme aina. Voisiko hän olla se myrkyttäjä? Elamina on katkera nainen, jolla on Rottweilerin vetovoima ja Chihuahuan temperamentti. Mutta myrkyttää, no, ei, syvällä sisimmässään hän on kisunen. Se on kaunis. Niin oot säkin. Lähdetkö illalla ulos? Yksi, yksi, kaksi, hälytys! Hän pyytää mua treffeille. Mä en ole valmis tähän. Relaa, Sasha. Relaa. Okei. Okay. Sasha, tää päivä on ollut mahtavaa. Mä taidan... Voi apua. Tää etenee liian nopeasti. Mä en kestä. Hetkinen. Mä keksin. Pysäyttäkää planeetta. Mä hyppään pois. Mä haen sut kasilta. Shasha ja Kundipus saavat! Kohta he saavat lapsia! Hei, mä tarvin lääkärin apua! Mä en syö, nuku, mun ajatukset juoksee ja mä oon ihan rikki! Pupunen, sä et oo sairas. Vaan rakastunut! Menispä mullakin noin hyvin. Mitä jos se ei toimi? Shasha, relaa! Mitä tahansa käykin, me tuetaan sua! Hei, Byron! Okei, hätäkokouksen aika! Mutta Cruise on tulossa tänne! Keksi jotain nopeasti, sä et voi paljastaa meitä! Hei! Mä olin just tulossa. Kuule, mä en pääse tänään. Mulle tuli jotain. Mä soittelen. Just joo. Hei Cruise! Shashan kanssa taitaa luistaa, koska mä en ole nähnyt sua bileiden jälkeen. Ollenkaan. Shasha nosti kytkintä. Meidän suhde on ohi. Tämä on hirveä katastrofi. Uusi malli myrkytettiin ja hän vanheni 8 minuutissa 80-vuotiaaksi. Ja Jean-Paul perutti näytöksen. Mitä? Hän kieltäytyi laittamasta enää ketään vaaraan. Ja ilman näytöstä me emme pysty saamaan kiinni tätä myrkyttäjää. Mä puhun Jean-Paulille aamulla.
Minä en voi laittaa sinua ja ystäviäsi vaaraan. Kieltäydyn. Me pärjätään kyllä. Luota muhun. Kiitän uskollisuudestasi, mutta en halua enää viimeistellä luomuksiani. Jean-Paul, kuuntele. Sä oot niin lähellä. Sun tarvii vaan hion niitä, lisätä tavaramerkkejäsi. Mäkin pystyisin siihen. Tuo on erinomainen idea. Saat viimeistellä kokoelman puolestani. Ihku! Mä oon aina halunnut suunnitella muotivaatteita. Kiitos sinun, yllättävä muusani. Perintäni saa jatkoa. Hei, se on mä. En voi vastata. Tiedät mitä tehdä. Hei, Chris, Sasha tässä. Soitellaan. No, mutta eikö se ole Sasha? Ja taas yksin. En uskonutkaan, että kukaan hengailisi sun kanssa kahta päivää. Mitä te oikein selitätte? Etkö osaa lukea? Siinä on lehdissä. Alon se kruisailee. Sasha jätettiin! Sasha jätettiin! Tää ei voi tapahtua mulle! Mä tiedän. En olisi uskonut, että olisin näin yksin rakkauden kaupungissa. Enkä mä oo saanut kirjoitettua mitään. Lopettakaa jo. Me ollaan suorittamassa Byronin tehtävää, eikä ratkaisu ole lähelläkään. Onpa ihme. Muut mallit eivät edes puhu meille. He eivät edes poistu huoneistaan. Mä menen nukkumaan. Sama. Niin mäkin. Menkää edellä. Jos mä en saa pian jotain paperille, mä en voi osallistua siihen kilpailuun. Ehkä kävely auttaisi. Labrasta soitettiin juuri. Vesi todella on myrkytetty. Pullossa olevat sormenjäljet ja hius kuuluvat Ellamiinalle. Ellamiinalle! Poliisi on tällä hetkellä pidättämässä Ellamiinaa hänen toimistollaan. Tytöt, onnittelut fantastisesti suoritetusta tehtävästä. Me tehtiin se! Meitä! Mutta muistakaa, tästä ei saa puhua. Jos sana näin hirvittävästä myrkystä leviää, koko maailma voi järkyttyä. Mennään kertomaan Birdinelle. Niin!